Oltko sä sieltä jaksoa? Kyllä mä jaksoa. Tai jos et jaksa. Pekoni purilainen perkele. Mä oon hyvä. Aika hyvä. Niin. Niitä tykkää tästä tikkumellistä. Tää on ihan meeli. Mitä tikkumellistä? Vittu se on likainen. Tää on pitu hyvä. Aika meeli. Onko hyvä? Oh. Mikä on arvio burilaisesta? 4.5/5. Mistä ostit burilaisen? Autogrilli Nokia. Mikä on arvio paikalle? Mitä vittua? Full up on a belly, MTTT, them starving. On a bad day up, on a bad night, they use them under warning. Rubbing them on his feet, check delusion in a morning. Them wonder, put them up, wonder, with them up, wonder, with them calling them. Them are the future, see them running out of time. They want to find an answer in a crime. Oh, na-na-na, no matter we got up, all of we set up on me one. We seek redemption, yeah, in my generation's mind. And I wonder, where do I belong? Been looking for a place for too long. And when them are home, yeah, we run out of town. A simple man, I never wear a crown. Again, I wonder, where do I belong? Been looking for a place for too long. And when them are home, yeah, we run out of town. A simple man, I never wear a crown. One is everybody come figure out a mission, big demand it. Nobody know, think about it, them are so. No niin, mä kerron teille vähän oikeesti niinku totuutta tästä hommasta. Oikeesti toi siis Valtsu vetää ihan vitu hyvin Deadsonilla. Se on niinku fakta. Ja niinku ei tässä niinku muuta. Mutta siis niinku kyllä Sierra jättää niinku nelosen kautta. Kerros vähän tosta spurkun autosta. Niin, no spurkulla on 2.4 Toyota Verso. Turbo dieseli. Tiedätkö sä jumalautta sen vääntää 2.3 kulmaa. Islaa vaan, tiedätkö sä, vittu, ahdin on Holsetin 4.5XH, vittu, 4D, vittu, 3D näkövisio, näkee kurvan takaa, vittu, kivekset, vittu. En mä tiedä, mä pääsin johonkin videolle, kun mä olin mä nyt sen. Sano vielä NLR 2014. Mikä? NLR 2014. Joo. NLR 2014. Kiitos. Se on cool. Like we always do with this time. I get the shine, the shine, the shine, the shine. Good life, when niggas is CLD, won't even get pulled over in they new V. The good life, let's go on a living spree. Shit, they say the best things in life are free. The good life, it feel like Atlanta, it feel